grab her head. Jumalattoman kokoinen Alfa Romeo. Exploring we Valencia. We are in Europe. We're in Valencia and we're all together again. From Fraser Island to Valencia. Millä on hyvä? Nyt on puska edes. Mutta ylinopeuden ajaja maksaa aina itse omat sakkonsa. Seuraavaan kohtaisen näin ollaan jo matkalla, joka on... Nerja. Ei Nerja. Mähän osasinkin sanoa sen oikein tässä aiemmin. Oh my god, Fia! Daniel! Daniel! Ei se oikeesti oo paha! Tee se! Hyppää vaan! Hyppää tuohon! Hengitä vai hyppää! You can do it! Grandpa's mom. Okay, here is the video of this beautiful cave. What do you think? Emilia, meidän mahtava, taitava kuski, joka on vienyt meidät turvallisesti paikasta A paikkaan B ja vähän sen yli. Bye. Oh, are we almost there? This is not an almost there. We're there. We're there now. Now we're there. Finally, we are there.